Tämä asia, jonka mä huomasin jo silloin melkein 20 vuotta sitten, kun mä aloitin tämän koneen kanssa pelaamisen, joo, niin herätti mua myös miettimään sitä, että kuinkahan paljon meille tulee pajunköyttä tuolta joka suunnalta. Tervetuloa podcastiin, nimeni on Mikko Kemppi ja tällä kertaa vieraana Marjo Urbanski. Tämäkin jakso löytyy siis Rumblen videoalustalta ja nyt Kemppi podcastin virallinen Rumble-kanava löytyy siis, kun laitan sen varmaan tähän sen linkin. Eli rumble.com/Mikko Kemppi, eli Rumble on siis aivan samantapainen julkaisualusta, videoalusta kuin esimerkiksi tämä YouTube, missä nyt juuri katsot tätä videota, eli sinne voi kuka tahansa liittyä, tehdä tunnukset, julkaista omia videoita, podcast-jaksoja, mitä ikinä. Yhtenä erona kuitenkin esimerkiksi YouTubeen on se, että Rumble vaikuttaa puolustavan hieman laajemmin sanan vapautta, eli siellä voi esimerkiksi eri lääketieteen asiantuntijat eri lääketieteellisistä aiheista vapaammin keskustella ja debatoida näistä aiheista. Tämän takia esimerkiksi Kempin podcastin monet jaksot on nyt ladattu Rumbleen, mistä sinäkin voit käydä ne katsomassa. Esimerkiksi sieltä löytyy monia lääkärien haastatteluja monista lääketieteellisistä aiheista, mitkä luultavasti oltaisiin YouTubesta sensuroitu. Eli jos olet esimerkiksi sitä mieltä, että eri lääketieteen asiantuntijoiden tulisi pystyä vapaammin keskustelemaan, debatoimaan esimerkiksi erilaisista lääketieteellisistä aiheista, niin harkitse, että tuut ja liityt Rumbleen mukaan myös. Eli laita siellä tietenkin Kempin podcast-kanava tilaukseen ja harkitse, että teet itsekin tunnukset tästä linkistä. Laitan sen linkin tuohon myös tekstiosioon. Mutta näillä puheilla, jos olet siis sitä mieltä, että sanan vapaus esimerkiksi lääketieteellisistä aiheista voisi olla ihan hyvä asia, niin tuu sinne. Ja näillä puheilla mennään itse jaksoon, Marjo Urbanski. Hienoa, että olet täällä. Laita kanavani tilaukseen, jos tykkäsit jaksosta, paina yläpeukkua. Näitä jaksoja saa laittaa jakoon sun omassa sosiaalimediassa. Ja totta kai osallistu yhteisön huikeisiin keskusteluihin. Ja nyt sulla on mahdollisuus osallistua myös sisäpiirikeskusteluihin podcastin täysin omalla sisäpiirialustalla. Linkki mukaan löytyy tosta alapuolelta. Tue samalla podcastin toimintaa, varsinkin jos uskot, että tarkastelu ja keskustelu erilaisista näkökulmista, myös haastavistakin aiheista, on sun mielestä tärkeää. Sisäpiirin alustan keskusteluissa mukana myös muita asiantuntijoita sekä jaksojen vieraita. Sisäpiiristä löydät myös paljon bonusmateriaalia sekä oman täysin privaatin suljetun Telegram-chatin. Sisäpiiristä löytyy myös kaikki muut jaksot, myös kaikki ne jaksot, jotka on muilta alustoilta sensuroitu. Lataan sisäpiirin lisää myös jatkuvasti bonusjaksoja, jotka on tarkoitettu vain sisäpiirin yhteisölle. Näissä jaksoissa usein syvennytään joihin tiettyihin aiheisiin paljon syvemmälle. Myös, jos haluat katsoa kaikki jaksot aina ensimmäisten joukossa, liity mukaan yhteisöön. Eli ei muuta kuin nähdään sisäpiirissä.